tässä Jami Koperin häkkäröiltä Cage 23. Mulla on toisen matsin voittaja Tina Lähdemäki, joka voitti Stefani Pagein toisessa erässä jujilla. Kerro vähän, miten matsi meni. No, ensimmäisessä erässä olin kyllä varmaan aika selkeästi tappiolla, että sitten tuli hyviä ohjeita tuli rinnalta ja toiseen erään lähdettiin vähän skarppaamaan ja sitten se lähti sujumaan niin kuin olisi pitänytkin. Sulla vaihtui vastustaja tuossa vähän ennen matsia, niin kuinka paljon se haittasi tuota treenaamista ja valmistautumista? No, toisaalta joo haittasi, oli tosi erityylinen tyttö mitä odotettiin, mutta et ei se sitten, kun pohjatyö oli tehty, niin ei se sen kummallisempaa sitten loppujen lopuksi ole, että kuka siellä on vastassa, että en mä osaa sen enempää, oli siellä kuka tahansa. Yllättikö se, kuinka hänellä näytti olevan aika hyvä pystypaini? Ei yllättänyt, mä katsoin jonkun pienen pätkän jostain videosta et, ja arvasin, että todennäköisesti haluaa pitää pystyssä ja haluaa lyödä tai potkia mut pihalle, että se oli ihan tiedossa valmiiksi. Siinä ensimmäisen erän suunnilleen puolivälissä tuli aika kova semmoinen pääpotku, niin osuiko se hyvin sua? Se osui tohon ohimolle, mutta ilmeisesti tuli aika jalkapöydällä, et ei ollut niin kova, mutta kyllä sitä vähän säpsähti ja ehkä vähän heräski siitä itse, että tästä täytyy ehkä vähän olla enemmän hereillä. No mitäs nyt sitten seuraavaksi, onko lisää matseja jo mietinnässä? No toivottavasti mä ottelen Turun Keitsissä sit marraskuussa, mutta se on nyt vähän vielä auki. Et katsotaan, kyllä se tässä sitten selviää vielä. Selvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.